erikoista päivää markkinakansalle. Nyt näyttää siltä, että markkinat on aivan täydessä hulinassa. Väkeä saapuu jatkuvasti ja pannut on kuumina, kauppa käy. Mun nimi on Hilkka Kemppi ja olen vuoden 2012 Anjanneito. Mulla on ilo kutsua tänne lavalle saman tien vuoden 2014 Anjanneito ehdokkaat. 3 kappaletta, tervetuloa! Ja mahtavat aplodit, aina tervetulleita. Kutsutaan samoilla aplodeilla lavalle myös Heli Saari, tämän vuoden hallitseva Anjanneito. Mahtavaa Heli, kun olet päässyt tänne markkinoille tänä vuonna meitä viihdyttämään. Tuolla näen, että olet jutellut paljon ihmisille ja varmasti on tullut palautetta viime vuodesta ja tästä vuodesta, niin miten nyt vedäpä yhteen nopeasti, että miten tämä vuosi on mennyt ja minkälaista palautetta olet saanut vuoden aikana? Eli siis hyvää palautetta on saanut ainakin omalta osaltani. Mä oon mahdollisimman paljon pyrkinyt olemaan erilaisissa tapahtumissa ympäri Asikkalaa ja vähän muissakin kunnissa. Itse on tykännyt tosi paljon ja on saanut tavata ihania ihmisiä. Ja onneksi ilokseni saan sanoa, että palaute mitä on saanut on ollut hyvää. Ja mä toivon, että se sama jatkuu sitten myös tulevalla Anjanneidolla. Mutta nyt päästetään ääneen itse asiassa, koska ollaan aika monta kertaa aloitettu tuosta ykkösnumerosta, niin aloitetaanpa nyt kolmosesta. Päästetään ääneen Suvi Tuuli Seppänen, 17-vuotias teitä, hän on Asikkalasta, asuu täällä tälläkin hetkellä. Eikö anneta sellaiset valtavat kannustusaplodit ja huutaa saa erityisesti nimeä. Hyvältä kuulostaa. Mitenkään on mennyt markkinat? Nyt olet tänään kerännyt jo kiertämään ja ainakin on nähnyt tuolla kulmassa, joten pitkän matkan olet taivaltanut. Hyvin on mennyt, että aluksi vähän jännittynyt, kun nyt on silleen vähän lievittynyt ja uskaltaa olla täällä ja mennä. Ihanaa, kun ihmiset on tullut juttelemaan ja on ollut tosi kivaa. Hyvä kuulla, että nyt tuntuu jo kotosalta. Millainen Anjanneito sinusta on tulossa? No ainakin positiivinen ja semmoinen kunnon asikkalalainen, asikkalaa edustava. Sitten otetaan numerolla 2 Milla-Maari Hämäläinen. Ja Milla-Maari asuu Lahdessa tällä hetkellä, mutta sulle Asikkala on tuttu. Joo, mä oon Asikkalan kunnalla töissä. Mä oon nuorisopalveluilla erityisnuorisotyöntekijänä. Elikkä nuorisoa näet paljonkin ja erityisesti asikkalalaista nuorisoa. Sä oot nyt 25-vuotias ja nuori edelleenkin. Edelleenkin varmasti mietit siellä, että mikä on oma ala, mutta onko tämä tuntunut semmoiselta alalta, missä jatkat edelleenkin vai tuntuuko, että palaat vielä koulun penkille? Kyllä mä tällä hetkellä viihdyn työelämässä, mutta kyllä mä luultavasti vielä vähän opiskelen lisää, että joko opettajan ammatillisia tai sitten tässä nuorisoalalla eteenpäin tai sitten toisaalta kehitysvamma-ala on myös sellainen, mikä mua kiinnostaa. Seuraavaksi pyydetään vuoron numerolla 1. Vilma Huuskonen, 17 vuotta ja tulet tällä hetkellä Hollolasta. Mitkä ovat sun tulevaisuuden suunnitelmat? Mä ajattelin koulun jälkeen siirtyä työelämään, eli siis opiskelen toista vuotta lähihoitajaksi Lahdessa. Työelämä eli hoitoala kutsuu. Minkä tyyppinen hoitoala, siellä on niin paljon kaikkia tehtäviä? Mikä kiinnostaa erityisesti? Lemsihoito kiinnostaa erityisesti. Se on hieno ala. Oletko sä ajatellut ihan kuljettajan hommaa vai oletko miettinyt minkä tyyppistä ensihoitoa? Ihan kuljettajaa. Ja sitten otetaan semmoinen perinteinen kunnon rivi tälle aivan etureunaan ja voidaan ottaa yhteinen pyörähdys ja saa pongata kaikki sukulaiset ja hymyillä oikein kunnolla. Ja aplodit eivät ikinä ole väärällä paikalla. Kiitoksia kaikille oikein paljon. Kiitoksia neidot. Neidot jatkaa kierrostaan täällä markkina-alueella ja heitä voi käydä jututtamassa ja sen jälkeen ostamassa sitten noita äänestyslipukkeita.
arvostetaan. Ja siitä annetaan, meillä on naiskauneutta paikalla vähän enemmän. Siellä on kilpailijat tuli tänne katsomaan. Kiitos, annetaan saa aplodit tytöille. Yksi, kolme, kaksi. Ei muuta kuin kyllä käyntä. Thank you.
mukana. Mutta nyt mennään Anjanpellon markkinoille aivan toisessa tunnissa. Anjanpellon markkinoilla kampula himpun pialile. Anjanpellon markkinoilla näin minä pitkän pian. Ja sillä oli silikit ja sillä oli linsut, kampula himpun pialile. Ai niin, että on.
Siellä oli just sitä, että oli niinku erillinen. Joo, just näin. Mies loisteen kun ens kerran näin, annos valssiin sinut kun haet. Elämä meillä myös parhaimmillaan, aurinko lämpöä taloa. Yhtä paljon. Pois jäljelle rakkaus, kiipymys.